Jaha, ja sit huutokaupata tämmönen jäätävän kokoinen jarruton kärry, 6 metri pitkän lavalla. Noin reunat on alumiini, et on kestävä eikä ruostu. Muutenkin hyvässä kunnossa. Toi valo ei näköjäs toimi, eikä toimut. Loput pellaapi. Hyvät renkaat. Vahva runko täällä kiertää. Jaha, takavalo. Ja toimine. Vähän vaan on himmel. Valohommi täytyy näköjäs hiukan tehdä. Mutta no muuten siisti peli ja toi noin pohjalevykin on hyvässä kunnossa. Siellä on keskelläkin kiinnityskoukkuja. Ei oo yleensä kun näitä isoja heilutta näin, niin ne vatka tosi paljon. Mut hei, myös semmonen juttu, että meillä on Trailertukus 2000 kärry pihalla ja loppuvuodessa niitä ruvetaan ampumaan vähän sopivammin tosta maailmalle, niin ei muuta kuin käy meidän nettisivuilla vielä tsiikas, niin hyvät tilinpäätösostot löytyy varmasti sieltä. Mikä parempi kuin ostaa peräkärry tilinpäätösoston. Hyvä, kiitos, hei!